Jari, ole hyvä. Kiitos, Jari Vuori. Mä huolestuin hieman tämän Harjetille tämä kysymys. Eli kun sä kerroit tuossa, että noista sairauksista näyttäisi olevan nyt se trendi, että se muistisairaiden määrä kasvaa koko ajan. Nyt jos ajatellaan, että 2020 Japanissa on 35% vanhus yli 60-vuotiaiden määrä, meillä 30%. Vuonna 2017 Japanissa oli vanhusten hoitajien tarve 860 000. Ja mä laskin noin nopeasti, tein pienen tilastoanalyysin, että he ovat meitä noin 18 000 edellä sillä väestöpohjalla, mikä meillä on tällä hetkellä Suomessa. Eli se on noin 48 000 se tarve tällä hetkellä jotain tätä luokkaa. Ja nyt tuolla oli sanottu tilastoissa, että 30 000 olisi se tarve WHO mukaan, mitä meillä on. Mutta se ei ole totta. Siis se tarvehan kasvaa paljon suurempi niin, jo todennäköisesti, nyt. Joten mun kysymys vaan kuuluu, mitä ihmettä me tehdään, jos muistisairaat, jotka on hyväkuntoisia, tulee täyttämään Suomen maa, mutta tarvitsee apua eläkseen, mutta ne muut, jotka tarvitsisivat apua, eivät sitä enää saa. Tämähän on koko tämän jutun ydinkysymys meidän yhteiskunnassa, ja siitä on kyse sotessa, ja siitä on kyse makussa, ja siitä on kyse kaikissa näissä muutoksissa, mitä me tehdään justiin tästä. Ja jos me katsotaan sitä Kevan ennustetta vuonna 2010, niin siellä oli 2020 muistaakseni vai 2024 jossain siinä aikahaarukassa. Vuoden 2010 hoitajista 65% on lähtenyt kälkkimään eläkkeelle. Et niin kuin me tullaan kahta kautta tähän mainitsemaasi lukuihin. Toinen on syntyvyyden aleneminen ja toinen on, että itse asiassa jokainen syntyvä lapsi niin pitäisi niin kuin pistää lähihoitajatuuttiin tai sairaanhoitajatuuttiin. Että tästä niin kuin tällä tavalla selvittäisi, jos me ajatellaan niin, että kyseessä on pelkästään sosiaali- ja terveydenhuollon, siis tämän vanhuspalvelujen asia ja sosiaali- ja terveydenhuollon asia. Kaikkihan me tätä mietitään, eikä mulla ole se viisaampaa vastausta tietysti kuin muillakaan, mutta totta kai tässä vuosien aikana on niin kuin katsellut, että no, mitäs tässä nyt pitäisi ryhtyä rupeamaan. Ja kyllä mun ymmärrys tästä asiasta on se, että tämä on itse asiassa julkaistu OECD:n tämmöisenä pienenä pamflettina jo 2009. Siis meillä on tasan kaksi mahdollisuutta. Meidän pitää vähentää tarpeen kehittymistä tai meidän pitää tuoda vierastyövoimaa. Tämä on, niin kuin, tämä on tasan näin. Muita teitä ei ihan hirveästi ole. Joo. Joka on yksi asia, mutta että ei, juuri näin, niin pitääkin olla koulutettua, mutta että nämä on ne kaksi perustietä, ja jos me ajatellaan, että miten me niin kuin tätä tarvetta tässä vähennetään ja mitä sille voisi tehdä, niin siellä tullaan tähän terveyden edistämiseen ja kaikkeen bla bla, joka me kaikki osataan ulkoa jo tässä vaiheessa, kun on näitä kansansairauksia. Mutta että sitten tämä, että mistä me saadaan lisää sitä sakkia, joo, vierastyövoima, mutta kyllä mä näkisin, että tässä on se tie myös, että me otetaan älyratkaisuja, mutta mä en tarkoita tällä, että hyljekainalo on joka mummolle, vaan mä tarkoitan tällä sitä, että tämä muu yhteiskunta, joka nielee henkilöstöä, niin se käyttää näitä älyratkaisuja ja sitten henkilöstöä vapautuu näihin face-to-face-kontakteihin. Myöskin nuoret vanhat käyttää älyratkaisuja ja sillä tiellähän me ollaan jo tosi kovaa. Ja sitä niin kuin, ja tämä, mistä on puhuttu ainakin 80-luvulta, mutta mahdollisesti jo 70-luvulta, luvun alusta on tämä, että sitten pitää katsoa tämä esteettömyys ja rakentaminen ja muu aikuisten oikeasti. Että tähän mennessähän niin kuin ollaan vähän sille oltu yrittäminään, mutta että ne pitää pistää paikoille. No sitten muistisairauksiin ei ole piipussa sellaista lääkettä, vaikka nyt tietysti yhtä ja toista on, mutta ei ole piipussa sellaista lääkettä, joka tämän kaiken muuttaisi. Kuitenkin onhan se aika lohdullista, että muutama iso tutkimus muun muassa Rotterdam Studista osoittaa, kuinka kuitenkin muistisairaudet myöskin siirtyy myöhempään, kun väestö vanhenee, niin aika kivasti on osattu osoittaa, että sielläkin tapahtuu tätä konsentroitumista sinne elämän loppuvaiheeseen. Että kyllä tässä on, niin kuin, tässä on hyviäkin trendejä, mutta ne hyvät trendit ei kyllä päästä meitä pulasta, että sen takia mä
todella toivon, nyt menee politiikan puolelle, ei ole mitään puolueen jäsenkirjaa taskussa, että siinä mielessä mitä, mutta mä todella toivon, että seuraava hallitus lähtee niin kuin sitä puolta jatkamaan, että koko tämä yhteiskunta muuntuu sellaiseksi, että sitä työvoimaa vapautuu. Että sitä vapautuu näiden tarpeisiin, jotka ei kerta kaikkiaan pärjää itse. Jestas. Näin. Saa kiistauttaa. Jos joku keksii jotain fiksumpaa, niin sanokaa ihmeessä. Mutta että me kaikki tarvitaan sitä. Kaikki ideat kehiin. Mahtavaa. Kiitos Harri, että erittäin hyvästä kommentista, ja meillä on vielä lisää täällä kysymyksiä. Ole hyvä. Kiitos. Mä oon Reino Pöyhiä, Turun yliopiston palliatiivisen lääketieteen dosentti. Hirveän mielenkiintoinen ja hieno ja valtavan massiivinen tutkimus. Oliko tämä teille yllätys, tämä englannin jotenkin nuiva näkyminen? Englantihan on kuitenkin ollut palliatiivisen lääketieteen koko Euroopan ja ehkä maailmankin lippulaivoja. Siis eli Soders tuli Englannista, ja Englanti on niitä harvoja maita, joissa palliatiivinen lääketiede on lääketieteellinen spesialiteetti. Mutta tietysti voi olla, että Englannissa nämä osaajat konsentroituu saattokoteihin. Kertooko tämä enemminkin ehkä National Health Servicein kurjasta rapatilanteesta, tai oliko teillä ehkä ihan vähän hassuja kohteita, joita te kyselitte? Ei siis toisin sanoen, olisikohan se osaaminen jossakin muissa paikoissa kuin niissä, joita te otitte mukaan tähän tutkimukseen? No toi on hyvä ehdotus tietysti yhtenänsä, mutta jos sattuit, että voi olla, että nämä vilahtaa niin nopeasti nämä palvot, että englannin otos on ainoa näistä maista, joka ei ole representatiivinen. Se on hyvin pieni ja tuskalla esiin vedetty. Mä olin itse vähän sitä mieltä, että se englanti olisi pitänyt sulkea pois kokonaan tästä, koska se ei niin kuin kelpaa näiden muiden rinnalle. Mutta kun tämä on EU-rahoitteinen hanke, niin eihän sitä nyt sellaista voi tehdä, että pakkohan se on kiikuttaa mukana. Mutta että mun vastaus sun hyvään kysymykseen on se, että tässä hankkeessa englanti on roskaa. Se on vastaus tähän kysymykseen. On samaa mieltä, se ei ole edustaja. Ei. Siis siellähän on ihan 150, mitä siellä oli niitä asiakkaita, ja 35% oli vastausprosentti. Se on ihan puppua. Mutta että tämän nyt täytyy kulkea tässä mukana, mutta nämä muut maat on todella kaivannut sieltä representatiivisen otoksen. Ja sillä tavalla niin kuin kaikki se, mitä on sanottu, niin ei menetä merkitystään, mutta että epidemiologisesti näin on. Että se, mitä puhut tuolla, niin tämän tiedon pohjalta ei voi vastata siihen mitä. No hei, mä oon Miina Salo, osastonhoitaja tuolta Rudolfin palvelutalosta täältä Helsingistä. Ja oikeastaan tämä puheenvuoro on nyt vähän kiitospuheenvuorokin, ja ehkä se ei näkynyt ihan tuossa kaikessa, että mä ajattelin, että mä haluan vielä kiittää. Eli meidän palvelutalo oli yksi palvelutalo, joka sai tämän 6-portaisen koulutuksen sinne meille. Ja ehkä se näkyykin siinä, kun oli niitä alun tutkimustuloksia, että 2015 oli tutkittu, miten ympärivuorokautisessa tehostetussa palveluasumisessa ei vielä sitä elämän loppuvaihetta ehkä osattu hoitaa, ja lähetettiin sairaalaan kuolemaan. Mä oikeastaan ajattelisin, että meillä kyllä se tietotaito ja osaaminen ja ylipäätään ymmärrys niin kuin palliatiiviseen elämänvaiheeseen ja saattohoitoon, niin sai sykäyksen tästä koulutuksesta, joka saatiin teiltä. En tiedä, ollaanko oikein sitten osattu vastata ja kertoa sitä asiaa, kun olette tutkineet sitä myöhemmin, että kuinka aktiivisesti sitten vastatte ja annettiin vastausta siihen, että mitä se vaikutti. Mutta tällä hetkellä sanoisin, että meitä ei kyllä juurikaan ketään kotona saa meillä kuolla. Ja vielä kun saadaan nämä rakenteet kuntoon,
sillä tavalla, että se ympärivuorokautinen tehostettu palveluasuminen, siellä pystytään antamaan lääkehoito ja muu. Harri, että kyllä tietää tätä ongelmatiikkaa, niin varmasti pystytään vielä parempaan. Mutta onhan se meidän niin kun rakennemuutos ollut iso, eli siellä on niin kun asukaskunta ihan erilaista kuin mitä oli sosiaaliviraston aikana, mitä nyt on, kun ollaan osa sotea ja ollaan ympärivuorokautisesti tehostettu ja henkilöstö on sama. Eli koulutuksella on suuri merkitys. Ihana, kiitos teille Rudolfin väelle. On todella välittynyt se kehittymisinto, kun ollaan käyty teitä siellä tapaamassa. Oli ilo kuulla, että sanoit tämän ääneen. Sieltä vielä puheenvuoro. Joo, hei, kiitos. Mielenkiintoista. Susanna Rapopylkkö, SPLY:stä sihteeri. Miten teillä oli lääkärit mukana tässä toiminnassa, että kun oli näitä hoitolinjakeskusteluja, omaiskeskusteluja, niin kyllähän siinä tietysti tarvitaan myös sitä lääketieteellistä tukea ja näkemystä mukaan, niin minkä verran? Oliko siitä mitään raportointia teillä tai... Meillä oli toive, että lääkärit on mukana tässä ohjelmassa hyvinkin vahvasti, mutta käytännön syistä välttämättä näin ei aina toteutunut sitten. Muutamia lääkäreitä meillä oli aktiivisesti tässä mukana. Ja totta kai tiedonkeruissa lääkärit oli yhtenä kohderyhmänä mukana kyllä sitten ihan molemmissa osahankkeissa. Mutta interventioyksiköissäkin sitten joitain innokkaita lääkäreitä saatiin mukaan. Meillä on varmaan vieläkin aikaa kysymyksille, jos jotain herää mieleen. Kun mä nyt näiden Helsingin lääkäreiden päällä tässä on istunut nämä viimeiset vuodet, niin tässä oli, mä en todella osaa edes vastata tuohon kysymykseen, koska mä välttelin ansiokkaasti näitä paikkoja niin kuin tämän koulutuksen osalta, että mä sotkisin sitä asetelmaa, mikä siellä on. Mutta että... Kannusteet oli, että lääkäreiden pitäisi mennä ja järjestää se työaikansa niin, että he voisivat osallistua. Ja mä ymmärtäisin niin, että aika kivasti he vastasivat kuitenkin näihin kysymyksiin, että se yritettiin järjestää. Mutta että toi on mun mielestä hyvä kysymys siitä, että tiiminähän tässä pitäisi toimia. Ja se on niin kuin se koko jutun juju ja se, että osataan niin kuin tukea toinen toista sen tiimin jäsenten kesken. Ja Helsingin kaupunki nyt on järjestänyt sillä tavalla, että hoitohenkilöstö käy paljon niitä keskusteluja näiden asukkaiden kanssa ja sitten omaisten kanssa. Ja sitten jos niin kun se ei riitä sille omaiselle tai asukkaalle, niin sitten se lääkäri ratsastaa paikalle. Että on tämmöinen käytännön sanelema asia, mutta että kyllähän niin kun jos ajatellaan, että halutaan sitä laatua rakentaa, niin olisi todella upeaa, että me oltaisiin sellaisessa tilanteessa, että lääkäri voisi siihen alkukeskusteluun osallistua. Että se olisi se toive. Nyt varmaan kahvihammasta kolottaa kovasti, niin mennään nauhtimaan täytekakkukahveja tuonne ja palataan kello 14. Kiitoksia.